Hei, tervetuloa seuraamaan Antti Teollisuuden ohjevideota. Tällä videolla esitämme, kuinka kalibroidaan Red Lion Pax vaakapääte. Nyt näytämme, kuinka palautetaan vaakaan tehdasasetukset. Paina PAR-näppäintä. Selaa valikoita F1-näppäimellä, kunnes pääset valikkoon 9, FCS. Paina PAR-näppäintä päästäksesi valikkoon. Paina uudelleen PAR-näppäintä, jolloin olet valikossa Code. Aseta arvo 66 käyttäen F1-näppäintä. Hyväksy uusi arvo painamalla PAR-näppäintä. Voit poistua ohjelmointitilasta joko selaamalla PAR-näppäimellä, kunnes näyttöön tulee teksti End tai painamalla DSP-näppäintä. Nyt näytämme, kuinka asetetaan tuloviestin asetukset ja suoritetaan mittarin perusskaalaus. Paina PAR-näppäintä. Paina kerran F1-näppäintä tullaksesi valikkoon 1, IMP. Paina PAR-näppäintä. Valikossa Range valitaan sisääntulon jännitesignaali. Tarvittaessa vaihda valikon Range-arvoksi 0.02 käyttäen F1 ja F2-näppäimiä. Tämä asetus valitsee sisääntulon jännitesignaalin. Paina PAR-näppäintä. Valikossa DCP:t määritetään desimaalipisteen paikka. Aseta arvo 0 käyttäen F1 ja F2-näppäimiä. Tämä poistaa desimaalit käytöstä. Paina PAR-näppäintä. Aseta valikkoon Round arvo 10 käyttäen F1 ja F2-näppäimiä. Nyt vaaka pyöristää tuloksen lähimpään 10 kilogrammaan. Paina PAR-näppäintä. Aseta valikkoon Filter arvo 10 käyttäen F1 ja F2-näppäimiä. Tässä valittiin digitaalisen näyttöarvon suodatus. Paina PAR-näppäintä. Tarvittaessa vaihda valikon Band-arvoksi 10 käyttäen F1 ja F2-näppäimiä. Tässä määritetään suodatuksen vaihtelualue. Paina PAR-näppäintä. Tarvittaessa vaihda valikon PTS-arvoksi 2 käyttäen F1 ja F2-näppäimiä. Tässä valittiin skaalauspisteiden määrä. Paina PAR-näppäintä. Valikossa Style valitse vaihtoehdoista Apple. Tässä valitaan vaan kalibrointi jännitesignaalin perusteella. Paina PAR-näppäintä. Nyt kirjoita ylös paperille jännitesignaalin arvo valikosta IMP1. Tämä on jännitesignaalin arvo ensimmäisessä kalibrointipisteessä. Paina PAR-näppäintä. Loppuihin valikkoihin ei vielä tehdä muutoksia. Voit poistua ohjelmointitilasta joko selaamalla PAR-näppäimellä, kunnes näyttöön tulee teksti End tai painamalla DSP-näppäintä. Kun olet poistunut ohjelmointitilasta, paina PAR-näppäintä. Paina F1-näppäintä päästäksesi valikkoon 1, IMP. Selaa PAR-näppäimellä aina valikkoon IMP2 saakka. Tässä määritetään toisen kalibrointipisteen jännitesignaalin arvo. Tämä saadaan lisäämällä 20.000 aikaisemmin ylös kirjoitettuun arvoon IMP1. Pitämällä pohjassa RST-näppäintä voit muuttaa parametrin arvoa 1000 ja nopeuttaa selaamista. Paina PAR-näppäintä. Aseta valikkoon DSP2 arvo 80 000. Näyttö näyttää tämän lukeman, kun kohdan IMP2 jännitesignaali saavutetaan. Voit jälleen nopeuttaa selaamista pitämällä RST-näppäintä pohjassa. Voit poistua ohjelmointitilasta joko selaamalla PAR-näppäimellä, kunnes näyttöön tulee teksti End tai painamalla DSP-näppäintä. Vaaka on nyt kalibroitu.
Nyt näytämme, kuinka asetetaan nollaustoiminto ja toiminnolle näppäin. Paina par-näppäintä. Paina kahdesti F1-näppäintä. Paina par-näppäintä päästäksesi valikkoon 2 FNC. Selaa par-näppäimellä valikkoon RST. Selaa F1-näppäimellä valikkoon REL. Vahvista valinta par-näppäimellä. Nyt nollaus on ohjelmoitu toimimaan painamalla RST-näppäintä. Voit poistua ohjelmointitilasta joko selaamalla par-näppäimellä, kunnes näyttöön tulee teksti END tai painamalla DSP-näppäintä. Tämä oli Antti Teollisuuden ohjevideo Red Lion Pax vaakapäätteen kalibroinnista. Kiitos seuraamisesta ja nähdään seuraavalla videolla.